Olemme menossa moikkaamaan Santtua. Me mennään Santun kanssa palauttaan pulloja ja Burger Kingiin. Se on Jusu ja Santtu täällä taas. Mä sain taas jotain lahjuksia muovipussissa, mut mihin me ollaan menossa, Santtu? Varmaan tonne autolle. Ja mihin me mennään sit? Varmaan käymään jossain ruokapaikassa ja... No niin, Santtu, sä oot nyt ekaa kertaa rallivolvon kyydissä. Pistetään vähän soundcheckia. Ui, ui, ui. Anna arvosan. Aika hyvä ääni. Jostain syystä tässä mun Volvossa lukee homopoika. Katossa lukee homo. Siinä lukee homo. Kysy Artilta. Eikö se ole aika hassua, että näissä Teboilin näissä jutuissa ei ole sitä 98 ja 95 lätkää tässä ikinä? Arsi on oikeesti ihan niinku loputon rahanlähde, kun se aina ostaa ja kittaa energiajuomia ja sit jättää tölkit mun autoon ja meille. Mitä Santtu osti? Meitsi osti banaaneja linnuille. Ostin vaniljakukista. Oho. Viis kautta viis. Nyt ollaan saavuttu tänne Ideaparkille, se näkyy tuolla. Siellä on Ideaparkki. Niin. Mennään sinne isoon vihreeseen laatikkoon. No niin, Santtu. Mitä ruokaa me ostetaan? Varmaan jotain ruokaa ostellaan ja varmaan mulle jotain leipätekotarvikkeita tonne kiipulalle. Santtu, mielipide sikanautajauheliha 700 grammaa. Ihan sairaan hyvä. Täällä on kyllä kaikki kiinni. Mihin me, Santtu, mennään? Poveri. Santtu, arvaa mitä. Eipä mennäkään poveriin. Santtu. Burger Kingikin on kiinni. Mennäänkö kattoo, onko Pirkkalassa auki? Lähdään kattoo, olisiko Pirkkalassa kadru. Mitä kävis, jos mä vaan söisin tommosen piparkakkutalo? Onko kukaan testannut? Mä veikkaan, että sä voisit jäädä aika nopeasti kiinni, tai sit täytyis olla aika helvetin hyvä juoksija. Hei, tässä katsoo, että voi haastaa. Tulko syömään nää kaikki piparkakkutalot tästä näin. Ja juokaa toi käsidesi. Ei ollu ees tolppa lähellä. En mä vois kenkä tohon väliin. Hivuttain mahtuu. Lähdetään käymään Pirkkalassa, Pekossa ja sit varmaan Prisma tai Sittari. Sittarissa, sori. Jos noin numerot ois, toi nelonen ois ton kakkosen vieressä, niin toi ois hauska auto. Ollaan Burger Kingillä. On tuo mun takana. Ei olla. Siis PK:lla. Ei olla. PK:ssa, kun sit to Pirkkalassa, Suomen kyllä. Jep, ollaan City Marketilla. Santtu on paskalla. Santtu meni kakalle. Siellä se on. Ei me ensi jaksetakaan mennä, kun mä ostin tästä kaupasta noita. Ei jakseta mennä mihin? Ei jakseta mennä PK:hon, kun ostin jo tästä kaupasta. Pirkkapurilaisia kertaa 2. 1 purkkapussi ja sitten mikronaskalaisia kertaa 2. Santtu, arvaa paljon sulle jäi näistä tuotteista niin rahaa, kun sä annoit 10 seteli. No. 4,20. No, mä tajuan, mitä mä... Onko vaikeet? Ei. Onko jäbä ihan solmus? No, pitanaan lompakko tuolta. Tän 4,20 täytyy olla kyllä hassu juttu koko vlogissa. Äänestäkää Jusu presidentiksi, niin mä hommaan meille 4,20 seteli. Eikö se olisi hyvä? Siis 4,20 seteli. Piti tosiaan käydä vielä Santun kanssa heittämässä jotain rinkiä, mut Santulle tuli paha olo, niin mä toin Santu himaa. Tilaa kanava ja yksi like yhtä kuin yksi paremmin pointi Santulle. Käy videosta ja jaa kaverille.